Moi! Se on Veti täällä taas ja tänään mä ajattelin availla vähän noita päkkejä. Mutta anteeksi vaan, mutta mä en sit voi avaa noita. Mä voin avata vaan pronssipäkkejä. Harmillista, mä avaan niitä. Sitten me menen pelaa ton yhden pelin. Ja silleen... En mä saa mitään hyvää, mä lyön vetoa. Kilvota. Ei mitään. Joo, ei mitään. Katsotaan, kun mä saan näistä hienoja koinsseja. Ja mä näytän teille vielä kohta yhden jutun, tyypin, jonka mä sain eilen. Ja sen nimi on... Sain eilen siis messin. Eikö uploadeja? Hei sitten. Ja nyt me mennään pelaamaan toi. Ja mä oon siis 10 divaris, koska mä aloitin eilen. Pelataan koko FIFAan. Mennään. Nyt mennään. Kato. Kaiken mitä se vaatii. Annan kaiken mitä se vaatii. On matka uuteen divariin. Ja muistatkaa sitten tilata vaikka sen kanava, jos uskallatte. Tai no, ehkä nyt sen uskaltaa, jos haluatte. Miksi sä sinne vedit? Kattokaa mikä maali. Yeah! Jerome! Ja nyt tuot se pallo mulle, että voin mä... Keltainen. Älä sinä ala kamppia muita, nyt sä saat keltaisen kortin, poika. Niin. Poika yritti koperkeikkaa, mutta ei ihan kärpyärä. Se yritti kärpyärä, se ei ihan onnistunut. Mene ja puum! Maali. Woohoo! En edes ehtinyt katsoa, onko mä keskityin liikaa tuohon mun maaliin. Keltainen korttimies tulee. Älä vedä nyt punasta itsellees. Kiitti. Siitä puu. Ei sitten. Ei sit. Down. Ole. Ei se muuta maali. Katsotaan. Ei mennyt. Just ohi. Menee. Yes. Heilutan käsiä niin kuin joku huumalainen. Jaa. Älä vedä sit sukella sitä keltaista. No pitää. Touche. Siitä soit. Siis hetkonen, miksi mä oon iloinen, kun mun oma pelaaja sai keltaisen kortin? Anna pelata, nyt ei mulla koko päivä aikaa. Ei mulla koko päivä aikaa. Kattokaa, nyt lähtee läppämaali. Puu! Maali. Ei! Tyhmää. Vedä tosta.
näätä. Shoot! Ei sitten, tolppa. Tai mun kiraus on alkanut. Boom! No siinä oli maali Trippier. Ei koskaan voi olla parempaa kuin minun oma Bobada. Sä ehit vielä. Sä ehit vielä. Yeah. Mikä maali sulta, Jerome? Ja Messi taputtelee siinä sun käsiäs vaan. Yeah. Ja heti puoliaika. No mä tuun hakee se pallo, joten anna se. Mä en jaksais punaista korttia sulle vetää itselläni. No niin, nyt sä saat katua mun jalasta. God damn it! Siblaatsi. En osaa sanoa sun nimeä. Jummannakoto. Jeremy tulee sieltä. Hän juoksee ja shoot! Ei, miksi mä yritin? Ei ikinä voi. Mikin. Pitää oppia puhumaan. Boom! Ei. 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 Joo. Nyt juosta. Ota se pallo. Jee, epäreilua. Kato tästä näin. Puu, ei. Eipä tietysti. Tää on todella kiva. Juoksee, juoksee. Mihin sä meet? Tuonne. Vedä. Piu. Mikä maali? Silloin voi sanoa, että aika huono. No läpäällä. Miksi se Messi voi ikin vetää maaliin? Onko se jotenkin väärin? Että syötettäis Messillekin sitä palloa. Onko se jotenkin väärin? Näköjään. Älä nyt sinä siinä. Älä sinä tuu. No niin. Kiva. Tämähän on todella mukava. Mä saan punaisia ja keltaisia kortteja niin kuin joka ikinen sekunti. Olipa kivasti tehty. Koska mä sanon vaan, että koskaan ei voi olla liikaa punaisia kortteja. Boom! Ja sitten katsotaan kuinka lähellä se oli. Ei käynyt kaukaa. Jos olisi mennyt vähän alemmas, olisi mennyt tolppaan. Eikä olisi ollut yllätys. Ota sinä pallo. Ota se pallo. Mä oon puhunut nyt sulle. Juoksee! Sullakin on joku ongelma, vaan kamppia. Nyt jos oot keltaiseen. Sitten se sattuu. Joka pitää niiden jokainen pelaaja. Ota se pallo. Okei. Peli loppu. Mut teidän iloksi me voin avata vielä yhden päkin. Sitten lopetetaan. Yksi. Ei sieltä tuu mitään hyvää, mä löydän vetoa. Mikä? No ei. Rassu. Otetaan nää tästä. Vauhtiin lisää coinsei. Dupa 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 Mutta tää video oli tässä.
Laittakaa tykkäyksiä, jos tykkäätte, ja mä lupaan, että ensi kerralla avataan vähän muitakin päkkejä. Mutta se oli Veetti täällä, seuraavassa videossa. Moi!